No oikein hyvää iltaa, siis päivää kaikki. Tässä Miika, PS4, Soro 95. Nyt kerron meidän ja Jukureitten huomisesta pelistä. No, sanotaan nyt, että mä en huomenna itse pääse paikan päälle, on lähdössä huomenna Tampereelle itse, niin en ole paikalla katsomassa sitä peliä, niin, lähdetään sillä liikkeelle, että Saipa ollaan kaadettu tänä vuonna aika monestikin, että meillä on vielä kaksi peliä heidän kanssaan, että on nyt huomenna sitten 18. päivä vieraissa on sitten vielä yksi ottelu Saipaa vastaan, eli loppurunkosarjapelejä mennään tässä nyt. Sillä periaatteella mennään tässä. Niin kuin ajattelisin silleen, että kun runkosarja kun loppuu toinen päivä kolmatta, niin 22. päivä siis kolmatta päättyy meidän pelit Lukkoa vastaan, niin sit on runkosarjatkin jo pelattu sitten. Joo. Mut playoffeissa sitten katsotaan, kuka vie mestaruuden. Me vai Ilves vai Tappara, en tiedä. Se on nyt kolmen kauppa sitten, niin sanotusti. Mut joo. Eipä mulla tässä nyt sen ihmeellisempää asiaa ollut. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää viikonlopun jatkoa kaikille, joilla alkaa viikonloppu huomenna, niin hyvää viikonloppua ja tsemppiä pojille huomiseen otteluun ja Lahden peliinkin tsempit ja näemme sitten 16. päivä TPS-pelissä, niin siihen asti moi moi ja hyvää loppupäivää kaikki ja tilatkaa mun kanavani ja Super Judokan kanava myöskin ja muidenkin kavereitteni kanavat. Tilatkaa ihmeessä. Ei muuta kuin moi moi ja nähdään taas. Moikka!